Mun kaverit ja perhe monesti ihmettelee, että Joona, miten sä pystyt muistamaan noin tarkasti jonkun vanhan Disney-elokuvan, jonka sä oot nähnyt tyylin lapsena? Mä en tosissaan tiedä, mutta yritetään nyt sitten. Tässä on Hopan Poppoa alusta loppuun asti mun ulkomuistista. Elikkä elokuva alkaa ja me ollaan suoraan Maxin unessa ja siellä kuuluu sen ihastuksen Roxanen ääntä. Max! Max! Se kutsuu sitä ja Max menee jotenkin tyyliin heinien läpi sinne ja wow, siellä se on ja sit se hyppää sieltä alas ja ne jotain keikistelee siinä maassa ja sit kun niitten katse kohtaa, niin ne on just suutelemassa ja Max alkaakin muuttua jostakin syystä hessuksi ja se päästää maailman kammottavimman. Sitten sen jälkeen Max herää nopeasti hiki otsalla ja PP soittaa silleen, että miksi et saa jo koulussa ja sit se tajuu, että se on myöhässä, se lyö jotain tyylin kelloa ja siihen tulee oikeat numerot ja sit se alkaa siinä pukeutumaan, mutta Hessu tulee ovesta, nakkaa sen Infamous-lainin, huomenta poika! Ja Max on sille, isä! Ja Hessu on sille, hups, mä unohdin! Huomenta poika tulee uudelleen ovesta ja sitten näkee, että Maxin huone on täysin sotkuna ja Max alkaa nopee kasaamaan kamoja siitä ja sit Hessu alkaa imuroimaan, se ottaa vahingossa Powerline sellaista pahvista kiinni imurilla ja sitten Max tulee, oi isä sä tuhosit sen, anteeks, kukas se muuten oli? Ja Max on silleen, se on vaan planeetan suurin rock-tähti. Ja sit sen jälkeen Hessu alkaa jotain puhumaan mampokuninkaasta ja sit ne tanssii siinä mamboa ja niin Max on silleen, isä mulla ei ole aikaa tähän. Ja sit lopulta me mennään ulos, Max on menossa ulos ja musiikki alkaa hiljalle hittaamaan taustaa ja Hessu tulee sieltä, että Max sä unohit sun evään, hauskaa koulupäivää. Ja suutelee sitä tylin poskilla, siitä menee jotain skeittinaperoita ja ne nauraa sen. Sit sen jälkeen Max alkaa laulamaan. Alkaa nauruihin noihin jo kypsyyn. Ja bla bla bla. Huomenna etsin baarista pöytää. Mä en istua vaan. Ja niin edelleen. Hyvä biisi, loistava biisi. Mutta se loppuu siihen, että Max tyyliin tippuu portaat alas ja kaikki koululaiset alkaa naureskelemaan sillä ja sitten Roxanne, se ihastus tulee sen paikalle. Oletko kunnossa? Ja sitten Max alkaa jotain sekoilemaan ja sitten se päästään sellaisen hessuääneen ja sitten se säikähtää ja lähtee tällä lailla karkuun törmään roskikseen ja niin edelleen. Ja sitten se menee sinne sisälle ja sitten siellä se menee oikein pässi johonkin tyyliin kouluun semmoiseen lokeroon ja sitten PP on silleen, missä oot ollut jätkä? Ja sitten sinne tulee Bob mestoille jotenkin valojen kanssa ja sitten se on silleen, että mites toi maksulaita? Ja sitten Max antaa sille sen juusto ja se on silleen, cheddar juusto! Auu! Ja sitten se tyyliin vetää suussa sitä ja mennään neidit! Ja sitten leikkautuu alan tyyliin koulusalissa ja Stacy pitää jotain puhetta ja siellä on se joku nörttipoika. Lässytä, lässytä Stacy! Huutaa siellä yleisössä ja sitten sen jälkeen tulee rehtori Mason pitämään puhetta sinne koulun eteen ja se siinä selittää aikaansa. Ja sitten tyyliin Roxanne on siinä eturivissä ja joku sellainen komea poika tulee ne Stacyn pippalot ja sitten Max näkee sieltä jostain reiästä, että Roxannea koitetaan siellä pokata ja sitten se on silleen, kuinka sujuu Bob, älä rasita mua jätkä, mä hoidan sun etees poju. Ja sitten Pepe on tyyli, mun isä peltuttaa mun koko olemassaoloni. Ja sitten lentää sitä kankaasta läpi, kunhan mä sattus mitään, Max sanoo. Ja sitten sen jälkeen tulee biisi ja rehtori Mason on silleen, minä en suvaitsua! Tippuu alas ja sitten sen jälkeen Max vetää maailman parhaimman biisin, ihan huikea biisi, voisi laulaa kokonaan sen, mutta en nyt tee sitä. To stand out about the crowd, even if I gotta shout out loud. Ja kuitenkin kun se on vetänyt sen biisin ja siellä on tyyliin Bob siellä laidalla ja vähän pilveä! Suihkuttaa sinne ja Max jossain kohtaa menee jonnekin koukkuun kiinni ja se vetää muutaman kierrokset ilmassa ja siis se törmää rehtori Mason ja se biisi loppuu. Sitten se ottaa ne auringonlasit Maxilta ja kaikki on siellä, hei, se on Hessu poju! Ja sitten sen jälkeen leikataan Hessuun. Hessu on töissä, ottaa kuvia jostakin lapsesta. Anna tulla oikein iso bee! Ja sitten se joku pinkunallesta, se pinkujuttu menee sen kurkkuun ja sitä lasta alkaa naurattaa. Ja sitten Hessu ottaa kuvia, vinkku, ja lopulta sen tulee Pekka ja sitten se on siellä, lopeta se hessuttelu, meillä on töitä! Sitten Hessu ottaa sen lapsen ja vie sen äitille ja jotain, voi kuinka te osaatte käsitellä pikkuisia. Pekka on silleen, voi kuinka osaatte käsitellä pikkuisia. Bläh!
Sitten sen jälkeen tulee joku toinen lapsi siitä ja Pekka tyyliin taklaa sen takapuolella hessun pois siitä ja sitten ottaa sen lapsi ja se on semmoinen aivan hirviömäinen lapsi ja se äiti on elämänsä kyllästynyt. Sitten se alkaa ottaa sitä kuvia ja hessu on silleen, että sä oot hyvä lasten kanssa ja bla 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 jotain vitsailee siinä. Sitten sen jälkeen Pekka alkaa puhumaan isä- ja poikasuhteesta ja siitä, että pitää viettää aikaa isän kanssa ja bla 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 ja sitten niin muuten niistä voi tulla huligaaneja tai jotain ja hessu on silleen, että ei Maxista ikinä tule sellaista ja sitten leikataan taas Maxi, joka on menossa rehtorin puhutteluun ja PP tulee sieltä sen näköisen, että se tulee kuolemaan, kun kotia pääsee. Mä oon vähän surullinen sen pojan puolesta, että minkälainen niiden isä-poikasuhde on, mutta kuitenkin sitten sen jälkeen Roxanne tulee Stacyn kanssa mestoille ja ne jotain siinä juttelee ja Roxanne kyllä, että Max on tuolla ja sitten sen jälkeen Roxanne tulee siihen ja Stacy on silleen, puhu silleen. Sitten se menee tökkimään Maxia ja Max säikähtää ja paperit lentää maahan ja sitten totta kai niiden kädet kohtaa siinä, kun ne kurottuu siihen. Ja sitten sen jälkeen Max saa kutsuttua sen Roxanne, että ne menee yhdessä juhliin tai jotain ja sitten ne sopii sen. Ja Max on silleen, mä soitan sulle, baby, tai jotain. Sitten sen jälkeen, kun Roxanne on mennyt pois, niin Max on silleen, mä sanoin kyllä, kaikki mukaan mamboon! Ja sitten se vetää sen ihmeen tärin kanssa siinä ja sitten rehtorin möysöön ja Bob tulee siihen ja Bob on silleen, heiltä sitä ja jotain vastaavaa ja kuitenkin. Sitten sen jälkeen se leikkautuu hessuun, se tulee puhelimelle, halloo! Ja sitten sen jälkeen se puhuu rehtori Meiserin kanssa ja rehtori Meiser on silleen, että sen pitää opettaa pojalle ne käytöstapoja ennen kuin hän joutuu sähkötuoliin. Ja hessu on silleen, sähkötuoliin? Mitä mä nyt en teen? Ja sitten siellä menee niitä valoja. Käytävä 3 erikoistarjous. Ja sitten sen jälkeen se, siellä on sellainen ihme kalastusjuttu ja hessu on silleen, Kohtalonjärvi! Ja sitten sen jälkeen se leikkautuu Pekkaa ja hessu on silleen, Kohtalonjärvi! Ivalo! Ja sitten se Pekka on silleen, Kohtalonjärvi, mikä? Ja hessu päättää, että ne on käytännössä lähtenyt kalastamaan ja niin, se juoksee, mä lähdin kalaan poikani kanssa, ja sit se lapsi tulee perässä, ja sieltä on tyyli lähtenyt sen vaippaan ja niin edelleen, bla bla bla. Sit sen jälkeen Max ja kaikki muut koululaiset pääsee koulusta, ja sit kaikki tulee Maxille jotain kehuskelemaan sitä, ja siinä on se joku hottismuija, joka on vaan silleen, hei Max, tuu, mä tanssi! Ja sit sen jälkeen kuitenkin BB alkaa, Max, Max! Ja koko koulu alkaa huutaa Maxin nimeä, ja sit lähtee taas Stand Out soimaan, ja Max vetää skeittilaudella, se vetää jotain lapsia tai joku haaruka kädestä, ja sit lopulta se on kotiovellaan, silloin ne kuulit aurinkolasit ja sitten hessu on siellä pakkaamassa autoa ja niin sitten Max toivottaa sille, että hyvä hessu ja sitten hessu on silleen, mä lähden mun parhaan kaverini kanssa ja Max on tyyliin, kuka Akuankka? Ja sitten hessu on vaan, että ei Hoopo, vaan se! Ja sitten sen jälkeen se pyörtyy ja sitten tulee yksi elokuvan parhaimpia kohtauksia, mahtavaa dialogia puolia toisin, kun mä olin sun ikäinen, mua ei edes kutsuttu juhliin, katso mua nyt! Niinpä, kyytiin vaan. Hei. Hyvä on sitten. Mun tarvitsee varmaan lähteä sinne yksin. Ihan yksin. Orpona vaan nököttää paatissa. Puhun itsekseen. Ihan yksin. Niin varmaan. No älä nyt viitti kyytiin. Ja kuitenkin se jatkuu vaikka kuinka on tilanne. Ja lopulta se menee siihen, että Max tungetaan autoa ja niin. Se on silleen, miksi sä teet tän mulle isä? Ja hessu on silleen, koska mä en halua sun joutuvan sähkötuoliin! Sähkötuoliin! Mistä sä puhut? Ja kuitenkin, no sitten lopulta Maxin ei auta muuta kuin lähteä hessun kanssa ja hessu tyyli lähtee peruttamaan siitä ja niin peruttaa siihen aitaan ja hessu on vaan silleen, kiitos, anteeksi, risu aita ja sitten lähtee siitä ja sitten sen jälkeen Max jotain, hyvästi Roxanne, isä mun täytyy jonnekin mennä ja sitten se vaarantaa liikenteen, ottaa tyliin ratista kiinni ja ne vetää jonkun palopostin läpi ja sitten ne on Roxannein kotona ja Max lähtee sinne niin Roxannein ovelle ja sitten Roxannein isä avaa oveen ja se on sellainen ihme kunnon karju. Ja Max koittaa tutustua ja sitten Roxanne lopulta tulee sieltä ja siis se on se, että menehän nyt kiltti isukki ja sitten ne Maxin kanssa juttelee siinä parvella ja sen isä tyyliin katsoo jostain postiluukusta sinne, koittaa sitä alkata tilannetta. No sitten kuitenkin Max käytännössä sanoo, että se ei voikaan lähteä sen kanssa sinne juhliin ja Roxanne on vähän masiksissa lähtemässä pois siitä ja sitten Max nopea heittää valhe, että ne olisi menossa mukaan Hessun kanssa losiin ja sitten se alkaa selittämään sitä, että Hessu tuntee powerlinea, Roxanne ei näitä uskova, mutta sitten hessu on silleen,
lähdetään poika kiertueelle, sieltä huutaa, ja sitten Max on yli, että hetkonen vaan sinä hurja bailuhirmu, ja Hestulta nähdään upea hymy, ja sitten Roxanne on sinne tosissas, ja Max puhuu jotain, että se aikoo vilkuttaa sille lavalla, ja Roxanne sitten antaa suunnitelman Maxille poskeen, ja sitten Max on silleen, totta kai, katon sua telkkarista, ja Max on silleen, joo, mä oon kuollut, ja sitten sen jälkeen ne lähtee autolla vetämään, ja Hestu koittaa vähän piristää Maxia, ja se kuvaa semmoisella videokameralla sitä, ja sitten sen jälkeen se alkaa tyylin pelaamaan sitä jotain sanapeliä, se vaan jostain syystä named droppaa Walt Disney siinä, ja sitten sen jälkeen Max alkaa soittelemaan ilman kitaraa siinä, mutta sitten he suoraan painaa sitä nappulaa, ja sieltä kuuluu jotain typerää kuorolaulantaa, ja sitten lopulta ne painaa niitä nappeja yhtä aikaa, se räjähtää se kasetti, ja no, sitten sen jälkeen alkaa taas laulu, aivan huikea laulu, kaupungin ja sarkihuolet painaa, ja sitten siinä tulee kaikkia sekopäistä, siellä näkyy mikkiä akukkiin välillä, ja zombikin tanssii, ja joku äijän tyylin kidnapattu, se on huikea kohta, siellä on niin paljon yksityiskohtia, lopulta se loppuu siihen, että se auto ajaa joku sillä alta, ja sellainen kattila tippuu kyydestä, sitä tataa enemmänkin tippua siinä, ja sitten sen jälkeen Hessu tyyliin lueskelee karttaa, ja ne meinaa Rika alle jäädä mäksäkkään nykäisen se, Jesus, sä tapat meidät, miksi et anna mulle sitä karttaa, ja juu, mutta ei, mutta poika, karttalukena iso vastuu. Sitä paitsi, että hän on lappilata iskän ylläriää. Aion viedä sut yhteen erityiseen paikkaan. Ja sitten ne menee sinne jonnekin pussirottoteemapuistoon. Ja siellä näkyy, kun se joku lapsi vedetään äidin toimesta sinne kitaan. Ja se lapsi on sinne, ei äiti, mä haluan! Ja Max on se, juu, hauskaa. Mitäs jos mä otan tämän autossa? Ja sitten se on, joka alkaa jännittää. Sitten lähtee sinne. Ja sitten siellä on menossa tämä tää mikä Lester Rotta show ja kuka on lempirottanne ja sitten Hessu saa permanon parhaat paikat ja ne menee sinne keskelle ja sitten ne alkaa lauleskelemaan siinä hyvin epävirestistä laulua ja ne kaikki rotat vähitellen menee paskaksi siellä ja sitten kun se loppuu niin ne juoksee ulos ja sitten siihen tulee Lester Hiiri sellainen maskotti ja kuka on lempirottanne ja Max on silleen älä koske muhun ja sitten sen jälkeen se tyyli alkaa halaamaan sitä, nyt tuntuu niin hyvältä. Sitten Max vetää sitä turpaa, älä pirvoo mua. Ja sitten se kaatuu sinne pään nurin päin ja lapset vetää sen pois. Ja sitten Hessu tulee sieltä santaa se rottahatu ja sitten sen jälkeen jossain kohtaa Hessu menee roikkumaan sinne jollekin rimalle tai vastaavaan. Ja sitten siitä otetaan kuva, sanoo muikku, muikkuli. Ja sitten sen jälkeen tapahtuu asioita, rotta lentää Maxi housuun ja sitten ne alkaa tanssimaan siinä ja sen nolaat käytännössä Hessu täysin Maxi siinä ja siinä näkee aivan käsittämättömiä kohtauksia, kun Max pyörii ja ihmisten lähikuvia vilahtelee siinä ja sitten sen jälkeen alkaa sataamaan, Max on lopeensa tyytymätön tilanteessa, nakkaa sen rottahatun ja lähtee tyyliin liftaamaan sinne tien varten ja sitten Hessu koittaa tulla, mikä on ja niin edelleen ja sitten lopulta ne menee autoon ja sitten Max alkaa skitsoamaan, tää on kaikista typerin loma! Se rahat pois himasta! Lukee tähän hölmään kärryyn ja sitten ajat 1000 kilsaa katsomaan jotain tyhmää rottashouta! Kirkuloma on ohi! Ja sitten Hessu aivan mosiksissa ja sitten sen jälkeen, kun se kohtaus loppuu, niin sen jälkeen me ollaan jossain metsässä ja Max piirtelee Roxannen kuvaa siihen veteen ja sitten Hessu tulee siihen, haluaisitko sä harjoitella kaastamista? Vaan pari päivää jollain kohtalonjärvellä. Ehkä myöhemmin. Ja sitten yliin Hessu menee jotain virittelemään telttaa ja sitten Pekka tulee sieltä asuntoauton kanssa ja leviää moneen osaan. Siellä on tyyli keila rata yläkerrassa ja niin edelleen. Max on se, toi on retkeilyä. Sitten Hessu on, sanoksi jotain poika? Pekka tulee, Hessu! Ja sitten sen jälkeen Max on siellä, onko PP mukana? Ja sitten PP on mukana ja se lauleskelee siellä standouttia ja Max tulee sinne, mikä klooni? Ja sitten sen jälkeen ne juttelee siellä ja Max saa tietää, että koko koulu tietää siitä, että se on menossa Powerlinen esitykseen ja sitten Max on silleen, että on yksi tyyppi, joka ei tiedä, mun faija. Niin Hessu ei tiedä, että ne on menossa väitetysti Los Angelesiin ja no sitten kuitenkin skipataan Pekka ja Hessuun, niillä on tällainen isällinen keskustelu menossa, ne on keilaamassa siinä ja sitten koska se ei saakaan kaatoa, niin se huutaa PP! Sitten se PP tulee, kyllä herää paikalla! Sitten se potkaisee sen viimeisen keilaan ja Pekka tuulettelee ja sitten Max jotain alkaa puhumaan siitä, että ne porukalla tyyliin syö tai jotain ja niin Hessu taas ei halua sitä ja Pekka on silleen komennus kunniaan. Sitten Hessu on silleen me lähdetään kalaan! Ja mä meinaan nyt! Ja sitten ne lähtee ja se on Pekalle silleen
Ja sitten menee kalastamaan ja sitten tulee täydellinen heitto. Mikä? Eli he sopettaa täydellisen heiton, joka on mennyt hopolta hopolle. Ja hetkinen, mitenkä se menikään? Sun tarvitsee olla röntönä, rauhallinen. Ja sitten olla tarolleen, kello 6, kello 2, 5:00 Katse veteen, ali, yli, koski, käännös, veden vapa taakse ja saatto. Ja siima lentää! Täydellinen heitto. Ja sit se lihanpalanen läntää maahan ja sit siellä on iso jalka, se ottaa kiinni siitä ja niin sit tyyli se on nouda kamera ja sitten se kuva, kun Hessu nostaa ison jalan sieltä ja se on silleen, anteeksi herran jalka, voitteko vähän perääntyä, ette mahdu kuvaan? Ja sitten iso jalka huutaa ja Maxkin on huutanut aiemmin, se on iso jalka! Ja sit sen jälkeen tulee chase-kohtaus ja se lihakimpale tyyli lentää Pekkaan naamalle, mitä tämä tarkoittaa? Ja sit se näkee iso jalka, se viskaa kaikki paskat takaisin asuntoautoon ja sit ne lähtee sieltä äkkiä pois ja Hessu ja Max ehtii just autoon ja sit se jää kytikselle iso jalka sinne ja sen niitä kaikkia tavaroita siellä kaivelee ja sitten tyyliin ne on siellä auton sisällä ja on jo ilta hämärä ja se menikö se jo? Ja sit tyyliin sillä on kaksi sukkaa kädessä ja iso jalkaa silleen ei vielä täällä ja sitten ne alkaa jotain puhumaan ja sitten Maxillä mahakurni ja sellainen soppa on siinä konepelillä ja Hessu koittaa ottaa sitä ja sitten heti kun ne avaa sen ikkunan siitä, niin iso jalka lähtee raivolla juoksemaan niitä päin ja sitten Hessu koko ajan nykii sitä ja Max on sen lopeta pelleily! Ja sitten sen jälkeen isojalalle tulee tyylin korvalaput ja se alkaa sitä still alive, sitä kuuntelemaan, se välillä tanssii siellä taustalla tyyliin. Ja sitten ne käy tällaisen hyvän keskustelun, jossa Hessu muistelee, että ne oman pappansa kanssa oli heisä soppa, että ne kirjoittaa tyyliin sinne sopan omilla kirjaimilla jotain pieniä tekstejä ja sitten kun ne käy läpi niitä kaikkia lennokkaita ideoita, mitä voi kirjoittaa, niin sitten vahingossa Hessu sanoo rakastan sua ja sitten tulee sellainen awkward tilanne ja niin. Joo, kuitenkin. Sitten sen jälkeen käytännössä lopuksi Max kirjoittaa itse just kun alkamassa nukkumaan, niin hi dad, ja se antaa sen Hessulle ja Hessu. Hei Max, mutta ei vaan moro Max. Ja se on koskettava kohtaus. No sitten sen jälkeen iso jalka ja Hessu tyyliin kuorsaa siinä kilpaa ja Max ei taho saada unta ja sitten se avaa sen kartan, se tulee siihen ja sitten se kynä tulee sieltä ja siinä näkyy Los Angeles ja Kohtalonjärvi ja sitten se päättää, että se kuvittaa vähän sitä reittiä siitä ja vaihtaakin, että ei ollakaan Kohtalonjärvelle menossa, vaan ollaan sittenkin menossa Los Angelesiin ja niin sitten se kirjoittaa Roxannelle tyyliin semmoisen näennäisen viestin just siinä ja joo, sit se tyyli rikkoo sen ja nakkaa ikkunasta ja siinä lukee I lied ja niin edelleen. No kuitenkin, sit sen jälkeen näköjään. Voi ei. Sori, tuli posti. You need to trust me on this, mutta mä en huijaa. Mä en katso mistään nyt sitä Lorea. Mutta tosiaan me jäätiin siis siihen, että on seuraava päivä ja sitten Maxi potee huonoa omatuntoa siitä, että se meni niin sitä karttaa muuttamaan ja sitten Hessu on se, musta tuntuu, että meidän pitäisi puhua tästä ja tyrkyttää sitä karttaa ja Max luulee totta kai, että voi ei, se on jäänyt kiinni ja sitten oikeasti se menikin siihen, että Max kruunaa Maxista kartalukea silleen, mä en aio edes vilkaista karttaa, itse asiassa saat päättää kaikki pysähdysmatkat Kohtalonjärvelle asti, luotan sinun koko sydämestäni poika. Ja sitten ne tyyliin kippistää tälle ja sitten sen jälkeen lähtee tällainen montaasi, missä ne tekee eri asioita, ne tyyliin vaihtaa renkaa autoon ja Hessu tappaa vahingossa ihmisen. Miimiko katkaisee näin ja sitten naru ja piano menee sen päälle ja kaikkea vastaavaa, se on hyvä. Ja sitten lopulta ne menee, on taas iltahämärän omannossa jonnekin hotellille ja sitten se on tällainen tosi upea vedenalainen hotelli ja Max on tyyli, kato mikä sänky! Hessu on, kato lipasto, korallia! Ja sit siinä on sellainen vähän Arielin näköinen merineitolamppu. Kiva lamppu! Laatuvalinta kartan lukija. Sit sen jälkeen Pekka tulee. Poliisi! Päät on piiritetty! Ne avaa oveen. Ja sit tyyliin sillä on sellainen jatkojohto, joka on sellainen valtava pumppu, kun tarvii vettä altaaseen ja bla bla bla. Ja
No, sitten sen jälkeen Max ja toi PP alkaa puhumaan tästä kaikesta ja Pekka kuulee oven takaa tästä asiasta, että okei, Max on kusettamassa Hessua ja sitten sen jälkeen se menee altaaseen, no Hessun kanssa Pore-altaassa ja sitten sen jälkeen Pekka kertoo, että Max on vaihtanut karttaa ja Hessu ei pysty uskomaan sitä, se on yllättävän diippi kohtaus ja sitten sen jälkeen niin Hessu on tyyli, hän rakastaa mua ja Pekka on se, ei, mun poikani kunnioittaa mua ja Hessu on se, joo, ja lähtee masentuneena pois paikalta. Olet tullut huijatuksi. Ah, siinä on niin monta hyvää lainia. No kuitenkin sitten sen jälkeen Hessu lähtee kävelemään, se menee autoon, se on lähellä sen kartaa avata ja sitten lopulta sitä alkaa suututtaa se koko tilanne, se tyyli lyö täysiä rattiin ja sen jälkeen kartta tulee sieltä. Sanoppa nyt vänkrin puoleen siitä, missä säilytetään tavaraa. Ja sitten sen jälkeen se kävelee omaan huoneeseensa tyrmistyneen näköisenä. Max ja PP on sinne, mun varmaan tarvitsee lähteä. Ja no, sitten sen jälkeen skipataan seuraavaan päivään. Hessu on vaakatasossa ja sitten se kuva menee tälleen. Ja sitten ne on ajamassa autolla ja Hessu on tosi vähäsanainen. Ja sitten Hessu on tyyli, että okei, ratkaisun aika, vasen vai oikea, ja oikealla on Kohtalonjärvi ja vasemmalla Los Angeles, ja sano jo Max, ja sit just ennen kuin ne osuu siihen keskitolppaan, niin Max huutaa vasen, ja sit sen jälkeen Hessu on tosi suuttunut, ja Max yrittää niitä vanhoja pelejä, mitä siinä alussa, kun oli autossa, Hessu sille tyrkytti, sille Walt Disney, ja sit sen jälkeen se auto Hessun toimesta kurvataan jonnekin sivuparkkipaikalle ja sitten Hessu menee sinne vihasena ja sitten Max koittaa mennä puhumaan Hessulle ja niin sitten Hessu jotain angstaa siinä ja Maxillä menee hermot. Sitten se menee nojaamaan siihen autoon ja kun se nojaa autoon, niin se auto lähtee tonne alamäkeen ja ei, auto! Sitten Hessu on siellä, no mitä? Nyt sä haluat ajaakin vaan! Ei, isä, auto! Katso! Auto! Mitä sä nyt teet, Max? Ei mitään, tuskin hipasin! Ja vitsit, mä oikeesti pystyisin kaikki lainit melkein vetää tästä tuonne leffasta, tää on huolestuttava. No kuitenkin sitten sen jälkeen ne menee siellä asioita tapahtua, ne open-nappaa viimein kaikesta, mitä matka-aikana on tapahtunut ja niin. Sitten tyyliin Hessu on silleen, no sä pilasit mun luovan! Ja Max on silleen, ai niinkö? En koskaan halunnut lähteä tälle typerälle lavalle! Ja sitten auto vetää tyyliin suoraan jorpakkoon ja niin sitten ne pelastaa toisen sinne auton katolle ja sitten niin. Sen jälkeen hiljalleen se tilanne alkaa purkautumaan ja Max on silleen, mä en oo enää sun pikku poika sisä, olen kasvanut isoksi, mulla on oma elämä nyt, tiedän, haluaisin vaan olla osa sitä. Puh, vedet tulee päälle, sä oot mun pikku poikani, Max, vaikka kasvaisit kuinka isoksi, sä oot aina mun poikani. Ja sit sen jälkeen alkaa laulamaan sä, eikä kukaan muu, ja kaikki on hienoa, ja sitten lopuksi Hessu antaa Maxille pusu, ja Max on se, isä, ja sit sen jälkeen on ilta punartava hämärä, ja ne menee tyyli auton päällä siellä vedessä, ja niin Max puhuu tunteistaan, mitä sillä Roxanea kohtaa, ja niin Hessu silleen, että juu, mä en huomannut, että se on kasvanut, ja sitten Hessu on silleen, että okei, sen täytyy viedä Max sinne Powerlinen luokse, ja sitten keskittää sen, että edessä on vesiputous. Vesiputous! Ja sitten sen jälkeen siellä tapahtuu paljon asioita ja loppupeleissä menee siihen, että Max on vaarassa, mutta Hessu käytännössä saa pelastettua sen. Mutta lopulta se tilanne kääntyykin päälaille ja Hessu tippuu alas vesiputousta ja Max on sellaisessa ihme laskuvarjossa ja sillä onkin vapaa ja sitten se nopea vetää täydellisen heiton ja ottaa Hessua housuista kiinni ja se onnistuu kelaamaan sen sieltä ja nousee pilveen sisällä ja Hessu on silleen täydellinen heitto ja sitten sen jälkeen musiikki pamahtaa ja ne halaa toisia ja Hessulla on kyynel silmä kulmassa ja sitten Max on silleen, että tää on ollut aika hurja loma ja Hessu on silleen, eikä se oo vielä ohitte. Sitten sen jälkeen ollaan Los Angelesissa Powerlinen konsertissa, Eye to Eye lähtee hiljalleen soimaan sieltä ja Hessu on sellaisessa kitarakeississä ja Max sellaisessa rumpukeississä ja sitten on siellä sisällä ja sitten Max alkaa tyylin katsomaan jotain vähäpukeisia naisia ja kadottaa Hessun sillä väliä ja sitten nähdään, kun siellä on käytännössä ikään kuin Hessu-maailman Michael Jackson vetämässä, eli Powerline vetämässä Eye to Eye ja huikea biisi If you listen to each other's heart. Oh, se on niin hyvä biisi. No kuitenkin sitten ne vetää siellä ja Hessu vahingossa päätyy sinne lavalle ja
sitten Max on siellä ylhäällä. Hei, isä, te täydellinen heitto! Ja sitten Hessu vetää täydellisen heiton lavalla. Ja ne muistuttaa dance moveja. Ja sitten Powerline alkaa matkimaan sitä siellä. Ja sitten Max battlaa sen jonkun läskiäijän kanssa siellä ylhäällä. Ja sitten sen jälkeen, voi ei mulla olla putilaa kaverasta hetki. God damn it. No kuitenkin sitten sen jälkeen, kun ne on aikaisessa tapelleet, niin se läskeä ja lentää suoraan TV-ruutuun ja sitten sen jälkeen Max narulla lentää sinne lavalle ja sitten Powerline ja Hessu on sille ja sitten ne alkaa kolmestaan tanssimaan siellä ja aiemmin ollaan näytetty kun Roxanne ja kaikki sen kaverit on katsomassa siellä telkkarista sitä Powerline esitystä ja Popki on sille, miksei sitä hopon pentuu näy ja sitten lopulta kun Max näkyy telkkarissa, niin taas sinne kamera tulee ja se on se, Max on telkussa, se on Max, mä tunnen sen ja Roxanne on se, haluun tulla miehestä. Ja kuitenkin sitten sen jälkeen, kun on tanssinut siinä aikaansa ja biisi loppuu, niin sitten se leikkautuu, että Hessu ajaa rämällä autolla Maxin Roxannen sinne pihan eteen ja sitten Max pelkää, että Roxanne ei halua enää ikinä puhua sille ja bla bla bla. Ja sitten Hessu on silleen, että no se ei ole ehkä sulle oikea, jos se menee näin. Ja sitten se menee ovelle ja siellä on taas isä vastassa ja tai ainakin, joo, se nakkaa sen oven tyyliin Maxia päin näkyä ja sitten Roxanne on isi ja Max, se on silleen, se oli tupea ja sitten Max on silleen, Roxanne mä valehtelin sulle, en mä edes tunne Powerlinea ja Roxanne on silleen, mitä sä puhut, kaikki näki sun bla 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 ja sitten Max kertoo valehdelleensa ja niin edelleen ja kertoo, että se halusi vaan, että Roxanne tykkäisi siitä ja sitten Roxanne on silleen, mä tykkäsin susta jo siitä asti, kun kuulin sun nauravan ja se on se Hessun nauru ja oh, se on sydäntä koskettavasti sen jälkeen tyyliin Roxanne on se, no halusitko sä nähdä joskus ja Max on silleen, ei kun mä sopii, että mä teen Fajan kanssa jotain ja niin ja kuitenkin. Ja sitten sen jälkeen ne tyyliin kattoo Hessua sillä autolla ja se koittaa paikata sitä, se potkaisee siihen ja sitten se auto räjähtää, Hessu tulee katosta läpi ja niin. Normaalisti se olisi ollut nolotilanne, mutta nyt Max on vaan sinne Roxanne. Sanen esitellä isäni ja sitten Hessu jokeltaa jotain ranskaksi ja antaa sille suudelman käteen ja se oli koko elokuva siinä. Mä voin uskoa, että tää meni näin smoothisti. No, siinä oli Hopon Poppo. Jos et oo ikinä nähnyt sitä leffaa, niin nyt oot ainakin kuunnellut sen. Ei muuta kuin nähdään seuraavassa videossa. Mä voin uskoa, että tämä meni näin smoothisti. Tää oli jopa helppo. Ei kertaakaan tarvinnut struklata. Jokainen kohtaus tuli aina automaattisesti toisessa jälkeen. No, käsittämätöntä. Mutta kertokaa kommenteissa, onko joku leffa, jonka ihan varmasti säkin muistaisit alusta loppuun asti. Mikä on teidän aivoihin jäänyt ikuisiksi ajoksi? Mutta joo, palataan ensi videossa. Moi moi!